Tiiralta. Puolustajat nousevat reilusti. Hyvä katko Tiiralta, mikä on ratkaisu. Hyvä syöttö ja Tiira pääsee vetämään siitä irtopallosta sitten kotijoukkueen johtoon. Ja näin, kun 4-12 on pelattu, kotijoukkue OLS siirtyy johtoon. Lauri Tiira levittää siinä IS Laukoo ja sitten irtopallossa ensimmäisenä Lauri Tiira. Ols pääsee väliin. Veteläinen nostaa pallon korkeuksiin, tai korkeuksiin, mutta kuitenkin ilmojen teille. Ja sitten Olsille menetys. Ja nyt on paikka Olsilla. Ja siitä pääsee sitten Eetu IS yllättäen laukomaan klassikin harhan jälkeen 2-0 kotijoukkue OLS, kun on pelattu 7-20. Heikkilä. Syvänen. Ja nyt tulee paha menetys. Välitalo on yksin läpi siitä. Ja terävä laukaus vasempaan alakulmaan tuon klassikin pallonmenetyksen jälkeen. Ja kotijoukkue johtaa 3-0. Anssi Välitalo maalin tekijänä 15.09 pelattuna. Klassik pallossa. Piha. Syvänen. Vastikalle paikka. Ja nyt on Heikkilällä paikka. Ja nyt avaa Klassik myöskin maalitilin. 3-1 ovat lukemat. Oskar Heikkilä on maalin tekijänä ja Lastikka syöttäjänä. Poikittain Wikstedt. Riittääkö Olssilla malttia hallita palloa? Ei riittänyt. Wikstedt lähti avaamaan ja nyt on sitten pallo Helinillä. Ja nyt on ja vanhanaikaisella. Siinä se kostautuu, se maltin puute Olssin joukkueelle. 19.20 on pelattuna. Aaro Helin vanhanaikaisella kiepauttaa lukemat 3-2, 19.20 pelattuna. Karvonen rohkeasti lähtee ylöspäin. Saliin vie ja nyt tullaan 2-1. Juhansson odottaa siellä ja nyt tulee Juhanssonin loistava paikka ja siinähän se on. Ja lukemat ovat tasan 3-3. Ja maalitekijä Sami Juhansson ja syöttäjänä Saliin. Puolustaja Syvänen syvällä. Yrittää pelata omille. Meneekö se loppujen lopuksi? Kyllä se näyttää menevän. Lastikka ja erinomainen syöttö Juha Kivilehdolle. Ja lukemat ovat 3-4. Näin Klassik siirtyy ensimmäisen kerran johtoon tässä kamppailussa, kun 21-12 on kokonaisaikaa pelattu. Ja kyllä täytyy sanoa, että Lastikalta erittäin hyvä imaisee siinä 4 Ols-pelaajaa aivan lähelle itseensä. Veteläinen pääsee uudestaan palloon, lähtee rohkeasti haastamaan. Helin seuraa. Ja sitten tulee pallon menetys Kvistille ja nyt tulee 2-1, 3-2, Kivilompolo torjuu ja jatkopalloilla on sitten Helin ja lukemat ovat 3-5, joten erittäin vahva alku Klassikille tähän toiseen erään. Ei ole pelattu vielä 2 minuuttia, minuutti 44 toista erää, kun Helin täräyttää sitten lukemiksi 3-5. Karvonen. Veteläinen. Pienestä kulmasta terävä laukaus etukulmaan, etuyläkulmaan. Upea yksilösuoritus. Asla Veteläinen. 4-5 ovat lukemat. Ja nyt on pelattu 23-04, joten melkoista maali-iloittelua täällä Kastelin monitoimitalossa. Nyt nähdään. Ja Johansson. Leikkanen. Johansson. Salo. Johansson. Staliin. Ja näin on lukemat 4-6, eli kahden miehen ylivoima on hyödynnetty. Ja näin sitten Emeli Saliin iskee illan ensimmäisen maalinsa kahden miehen ylivoimalla. 6.30 pelattuna kakkoserää. Ja Lastikka kärsivällisesti liikkuu pallo. Lastikka, Koskinen ja nyt lähtee kierto. Ja hienosti aivan tuonne yläputken alle. 4-7 ovat lukemat, eli Klassik hyödyntää tämän ylivoimatilanteensa toistamiseen. 27-13 on pelattuna kakkoserää ja lukemat ovat 4-7. Ja Albert Koskinen maalintekijänä, mille Lastikka käy vähän myöskin ohjeistamassa, mitä tehdään Heikkilä maalilla. Lastikalle haetaan kierto siinä. Kivilompolo torjuu, hyvin rakennettu tilanne. Kivilehto ja tarkka laukaus tolpan viereen. Lukemat ovat 4-8. Juha Kivilehto toinen maali tähän iltaan, kun 43-08 on pelattuna. 38-vuotias 8 Suomen mestaruuden mies Juha Kivilehto
mutta Tuukka Salo, Niko Salo, kylläpä pallo kulkee Sami Juhansson laukoja. Siinä on irtopallossa ensimmäisenä Sali, mutta ei mene sisään. Sitten Olssin vastaiyökkäys. Nyt on kolmella yhtä vastaan ja Kivioja ja hienot on tarjoudut Petri Niemelälle. Kaunis, kaunis vastaiskumaali. 5-8 ovat lukemat ja Petri Niemelä maalin tekijänä. Päätyy Matias Tiiravet-Eläinen. Jander hyvin klassik peittää noita syöttösuuntia. Ja Veteläinen yrittää. Sinne se menee Sillanpää jalkojen välistä. Ja siinä oli vähän enemmän, voi sanoa, että enemmän onnea kuin ymmärrystä. Mutta kun yrittää, niin aina menee välillä sisään. Asla Veteläinen toinen ylivoimamaali tähän iltaan. Ahtaalle käy Tiiran tila tuolla kulmauksessa, kun sinne tulee myöskin Oskari Heikkilä mukaan. Ja näin sitten Tiira menettää tuon pallon. Ja sitten vähän puolin ja toisin siinä sohita. Antti Wiksten pyöräyttää paikaltaan ja yllättää Sillanpään. Ja lukemat ovat 7-8, joten jännitystähän tähän peliin toki saadaan. 51-57 varsinaista peliaikaa pelattuna. Onnistumisia ykkösketjun takaa ja niitä on tänään tullut. Ja Aaro Helin onnistunut kahdesti ja nyt on Sikkisellä loistosyöttö sitten tuonne kulmaukselle, joko Matias Vaajala siellä sitten, joka täräyttää lukemat 7-9. 53-26 on pelattuna ja tästä sitten Oulus pallossa. Heikkilä, ja siinä tulee ehkä tämän ottelun ratkaisu, etukulmaa jää tilaa. Ja lukemat muuttuvat 7-10 ja Oskari Heikkilä on maalin tekijänä ja se on Heikkilän toinen maali tähän iltaan. Wikstedt, viimeinen minuutti lähtee varsinaista peliajasta liikkeelle. Wikstedtin kiertolaukaus, Toriseva pystyy torjumaan ja nyt sitten Lastikka meinaa päästä karkusalle ja kovaa kamppailua Vianderin kanssa. Ja nyt on paikka Heikkilällä ja Heikkilähän täräyttää pallon maaliin ja se on kolmas maali Oskar Heikkilälle. Ja ovatko sitten jo tässä ottelun loppulukemat, 59-12 on pelattuna ja lukemat ovat nyt 7-11. I don't want-